istumassa, niin voidaan aloittaa. Tervetuloa oikein lämpimästi tänne Tarkiaisten Sukuseuran kirjan julkistustilaisuuteen. Minun nimi on Päivi Väisänen ja toimin tällä hetkellä Sukuseurassa hallituksen puheenjohtajana. Ja jos vielä tulee ihmisiä paikalle, niin täällä eessäkin oli muutama paikka ja sieltä voi sitten ottaa mukavan paikan itselleen. Tämä on tosi hieno tilaisuus päästä julkistamaan tätä meidän upouutta kirjaa. Ihan tosi hienot kannetkin tässä ja päästä sitten vielä kohta lukemaankin. Ja näin. Ja tässä on 5 vuoden työn uurastus meillä taustalla, että tässä on parikin hallitusta ehtinyt olla tekemästä kirjaa. Ja hyvänä pohjana tässä meidän työssä on ollut se ensimmäinen sukukirja, että tavallaan jatkettu siitä eteenpäin ja laitettu kirjoihin ja kansiin tämän päivän paras tieto, mikä meillä on ollut käytettävissä. Ja jotta ei jää yksin puheluksi, niin haluan esitellä Ariko Lehmaisen, joka on ollut meillä ansiokkaasti tekemässä, työstämässä kirjaa. Hän on kirjankirjoittaja, mikä ilo myöskin, että hän on päässyt paikalle tähän tilaisuuteen itse esittelemään tehtyä työtä. Kiitos, kun pääsit paikalle. Kiitos. Sopisiko meille niin, että mennään haastattelemalla tässä kirjan esittely läpi? Niin Sopii, totta kai käydään läpi. Hyvä. Olisi ihan kiva kuulla heti alkuun, miksi tämmöinen sukututkimus ylipäätään on tärkeää. Ja voidaan varmaan istua tähän haastatteluajaksi. No, tietysti sukututkimus tärkeä, niin se on hyvin laaja kysymys ja jokainen määrittelee sen varmaan ihan omalla lailla ja kaikille se ei ole tärkeää ja toisille on, että kuka mitäkin kiinnostaa, mutta näin niin kuin itse kiinnostui sukuasioista jo lapsena ja jotenkin sitten silloin ihan alkuvaiheessa siinä tuli sellainen tunne, että koki jonkunlaisen tämmöisen yhteyden niihin esivanhempiin. En minä sitä kylläkään ole tavoittanut sitten myöhemmin, mutta alkuvaiheessa. Että se oli ehkä semmoinen, mikä lähti viemään sen, että jonkunlainen semmoinen yhteys tuli, että oli niin kuin osa sitä ketjua, jatkumoa. Niin se oli ainakin keskeisesti siinä kiinnostuksessa ja ihan alkuvaiheessa. Ja kyllähän se niin kuin tuo tietysti sitten tämmöisiä, että kuka minä olen ja tällaisiin perinteisiin kysymyksiin sitten myös vastauksia. Eli kun etsii niin kuin sitä omaa paikkaansa. Ja nyt nykyään tietysti aika paljon on irrallaan ihmiset niistä juurista, asuvat ihan eri puolella kuin missä ne juuret on, niin varmasti just sillä tavalla pystyy saamaan vastauksia. Ja nyt sitten tietysti myös, kun meillä on tämä DNA-tutkimus tässä apuna, niin mehän saadaan niin kuin yhdistettyä tämä sukututkimus tällaiseen historian tutkimukseen ja tieteelliseen tutkimukseen sitten ihan tämän genetiikan osalta. Eli me saadaan tietoa sitten asutushistoriasta myös ja sukujen syntyhistoriasta, että saadaan sitä laajaa kokonaiskuvaa sitten rakennettua. Ihan mukava kuulla. Tutkimusprosessi on aina myöskin kiva, että mitä siinä matkan varrella tehdään ja tapahtuu, niin kerrotko meille vähän siitä myös? No, se lähtee niin kuin liikkeelle siitä oikeastaan ihan se asiakirjojen kahlaaminen. Eli lähdetään liikkeelle sieltä, no yleensä teen niin päin, että lähden liikkeelle siitä, kun mulla on kirkonkirjatiedot olemassa vaikka vanhan sukukirjan perusteella. Että tiedetään se sieltä 1600-1700-luvun taitteesta ne vanhimmat eri sukuhaurien esi-isät, niin siitä sitten taaksepäin lähden selaamaan vuosi vuodelta veroluetteloita, eli henkikirjoja, maakirjoja ja tällaisia taaksepäin. Ja kerään ylös ne tiedot siitä sitten, että minä vuonna mainitaan minkäkin nimisiä ja missä. Tässä tapauksessa nyt Tarkiaisia, eli se tutkimus on eri luonteesta kuin kirjonkirjoista, jos kirjonkirjatutkimus myös tässä tapauksessa nyt oli pitkälti jo valmiina olemassa, niin silloin me ei saadakaan eksaktia tietoa sitten niistä perherakenteista, vaan se pitää rakentaa pienistä palasista se kokonaisuus. Eli siellä on niitä, hahmotetaan tiettynä vuonna siinä talossa asuneet henkilöt ja sitten taas eri vuonna toiset ja siellä on virheitä, eli sukulaisuussuhteet voi olla väärin niissä. Esimerkiksi tuossa Heinämäenkin Tarkiaisissa, niin siinä oli 1600-luvun loppupuolella aikamoinen soppa siinä, että ties kuka on kenenkin poika ja kuka on serkku, kun ne oli monesti ne sukulaisuussuhteet myös kirjoitettu niin kuin väärin. Ei se henkikirjoittaja aina välttämättä pysynyt kärryillä siinä sitten, että kuka on kenenkin sitten poika. Siinä oli vähän vääriä ja sitten tietysti se, sanotaanko se 1500-luvun tutkimusprosessi oli haastava, kun Tarkiaisilla oli se, että ne vuorotteli se sukunimi sen Kuosmasen kanssa. Eli
Eli se, mikä se kirja ehkä isoin paljastus on se, että se Kuosmanen on se kantasuku, josta on moni muu juvalainen sukunimi sitten syntynyt nimenvaihdosten kautta. Niin kun ne ei sitten, oli välillä kuosmaisena ja välillä tarkiaisena, ja se hahmottaminen siinä, että mikä sukuhaara polveutuu mistäkin. Minä monta kertaa muutin teoriaa, niin ihan loppuvaiheeseen astikin tuli vielä, että mä muutin yhden sukuhaaran polveutumista, että kyllä se todennäköisemmin menee näin eikä näin. Että se ei ole aina helppoa. Ja varsinkin sitten, kun tullaan DNA-tutkimuksissa siihen, että ne antaa tietysti ne tietyt kiintopisteet, eli rajat, mitä meidän pitää noudattaa. Eli esimerkiksi me tiedettiin DNA-testien perusteella, että meidän täytyy Haukivuoren tarkiaiset ja sitten tämä Soinniemen tarkiaisille löytää lähempää yhteinen esi-isä kuin mitä Nääringinhaaralle. Niin silloin piti niin kuin lähteä etsimään myös siltä pohjalta. Eli minun oli asiakirjoista löydettävä se yhteinen kanta-isä lähempää niille. Eli siellä täytyy olla minimissään yksi sukupolvi, ehkä todennäköisesti enemmänkin, mutta lähempää yhteyttä. Niin se asetti myös sille sellaiset tietyt rajat, että minun pitää saada se rakennettua. Aika monipuolinen tutkimusprosessi on. Siinä on sitä asiakirjojen analysointia ja DNA-tulosten analysointia ja niiden yhdistämistä. Ja sitten se kirjoitusprosessi on se viimeinen tietysti. Tämä on mielenkiintoista. On ihan kiva, jos vielä kuulla, että löytyykö täältä meidän suvuista tarkiaisista jotain erityistä sieltä historiasta, mitä me ei ole aikaisemmin tiedetty, taikka mistä meidän suku tulee vaikka näin. No tämäkin oli just haastava kysymys, jossa sai paljon miettiä, enkä tiedä, onko tähän nyt vielä lopullista ja varmaa vastausta olemassa, mutta siis tarkiainenhan on, kun se kuuluu tähän kuosmasten laajaan pesueeseen, niin poikkeaa muusta tästä Juvan isälinjaisista suvuista, mitä täältä löytyy. Eli se ei kuulu niin kuin samoihin niitä asutushistoriallisiin kokonaisuuksiin kuin välttämättä nämä muut, se on aika kaukana niistä. Et lähimpiä muita sukuja löytyy sitten niin Savosta kuin sitten tuolta Karjalan puolelta, eli aika paljon sieltä Raja-Karjalan suunnalta, ja sitten vähän kauempaa kun mennään, niin Pohjois-Karjalasta myös ja Savosta, että tavallaan tässä Itä-Suomen alueella näitä on. Ja sitten mä aloin miettiä, että mikä olisi tavallaan järkevin teoria näille, kun nämä on tämmöistä alueen itä-suomalaista vanhaa väestöä. Niin sitten jos haetaan oikein syvälle, lähdetään tuonne asutushistoriaan ja tiedetään se, että mitä väestöä tällä alueella on todennäköisemmin asunut vanhastaan, niin siinä tietysti tullaan hyvin pitkälti siihen, että mahdollisuus on, että se on sitä alueen vanhaa saamelaisväestöä, joka on sitten myöhemmin omaksunut totta kai uuden kielen. Eli tavallaan suomen kieli on tullut sen verran myöhään kielitieteen mukaan tänne alueelle, että täällä on ollut vanhempaa asutuspohjaa ja täällä ei ollut suomen kieltä, mutta kuitenkin isälinjojen perusteella itäisen Suomen alueella on ollut väestöä jo hyvin, hyvin varhain, mutta täällä ei ole sitä kieltä ollut. Niin sen en voi sitä varmaksi sanoa, mutta hyvinkin mahdollista on se, että nämä tarkiaisten linjat kuuluu niihin vanhoihin Itä-Suomen alueella pyörineisiin vanhoihin muinaismetsäsaamelaisväestöihin, jotka on sitten aikanaan omaksunut sen kielenvaihdon sekä vaihtaneet elinkeinoa, eli siihen kaskiviljelyyn siirtynyt. Sitä puoltaa se, että ne linjat alkaa se väestön kasvu niissä hyvin myöhään. Eli jos verrataan vaikka Etelä-Karjalan väestöön ja Hämeen väestöön, niin siellä alkaa se väestökasvu jo jossain määrin siellä ajanlasku ensimmäisenä vuosisatoina, kun tässä se tapahtuu melkein 1000 vuotta myöhemmin. Eli siinä voisi olla yksi lisäselitys siihen. Ja toisaalta niistä samoista haaroista löytyy niitä lappalainen nimisiä sukuja myös näistä, jotka on tavallaan ollut sitä viimeisiä todennäköisesti sitä väestöä, joka on sitten vaihtanut kieltä ja omaksunut sen kaskiviljelyn. Eli tämä on ainakin hyvin paljon mahdollinen yksi selitys tälle varsemmalle taustalle. Ja tietysti se Kuosmasen nimihän on sitten taas tämmöistä ortodoksisen kirkon tuomaa, eli sinne Kosmas, sinne niin kuin pyhimysnimistöön pohjautuu. Ja siihen taas ajattelin, että teoriana voisi olla se, että koska tämä oli ortodoksisen kirkon alla silloin keskiajan alussa tämäkin Etelä-Savon alue, niin se voisi olla sitä niin sanottuja pakkokastettuja, jossa on otettu sitten se pyhimysnimi annettu suvulle tavallaan, koska siellä tapahtui sitä semmoista pakkokastamista sitten näistä niin sanotuista pakanoista, niin ehkä se voisi olla yksi selitys. Ei näihin ihan absoluuttisia varmoja vastauksia voi antaa, mutta tämmöisiin teorioihin tässä nyt päädyin, että olisi mahdollista näin. Siinä ehkä näitä tämmöisiä yllättäviä ja jänniä juttuja tästä tarkiaisten historiasta.
viittasitkin tähän DNA-testituloksiin ja tähänkin sukukirjaan liittyen niin on muutamia DNA-testejä tehty ja varmistettu näitä isälinjoja. Niin kerrotko vielä ihan pari sanaa tarkemmin, että mitä ne DNA-testitulokset sulle esimerkiksi kertoo, että miten sä pääset niitä hyödyntämään? No se on se Family Tree DNA on se tietokanta, jonka kautta ne on tehty. Eli se testifirma, jossa on tavallaan se vertailupohja nyt sitten isälinjan YDNA-tuloksista kaikista suomalaista, koska ei käytännössä muut niitä testejä tarjoa. Eli vertaillaan nykymiesten Y-kromosomin DNAta keskenään. Etsitään sieltä yhtenemiskohtia, eli mutaatioita, ketkä on keskenään lähempää, ketkä kauempaa sukua. Ja sitten muodostuu semmoisia laajoja niin sanottuja sukujen puita, kun ne linjat yhdistyy sitten keskenään. Ja se totta kai siihen pitää yhdistää se asiakirjatutkimus. Että jos meillä ei olisi tietoa, mistä kukakin polveutuu, niin sehän olisi ihan sillisalaattia sitten, että me tiedetään, että tämä pitäisi polveutua tästä ja tuosta, niin sillä tavalla sitä saadaan niin kuin järkevä kokonaisuus rakennettua sitten sitä DNA-tulosten perusteella. Et eihän meillä tämmöistä menetelmää ole aikaisemmin ollut, mutta nyt sitten on, koska on tämä käytössä. Ja ei tosiaan tarvitse niitä hautoja avata ja kaivaa sieltä etsiä, kun jokainen mies kantaa sitä Y-kromosomin DNAta mukanaan. Eli se aina siirtyy isältä pojalle. Ja siinä on koodattu tavallaan se koko isälinjan historia sieltä Afrikasta nykypäivään asti, että siitä pääsee kyllä sitten selvittämään, kun vertaillaan niitä tuloksia. Tietysti on siellä muinaisnäytteitäkin aineistossa, mutta huomattavasti vähemmän. No nyt vielä kun ollaan täällä Juvalla, niin olisi kiva siitäkin kuulla, että miten me tarkeaiset sijoitutaan täällä Juvalla niin muiden sukujen kanssa. No, tää on vielä siitä joo, sanoa. Joo, eli tosiaan tarkeasti kuuluu siihen kuosmaspesueeseen ja kuosmasia on ollut niin paljon silloin keskiajalla jo ja vielä sitten 1500-luvullakin tapahtui. Niistä on omaksuttu sitten muita nimiä. Todennäköisesti sen takia, että niitä on niin paljon, niin on syntynyt. Niin tavallaan kaikki kuosmasista polveutuvat suvut kuuluu tähän tarkiaisia kohtuullisen lähellä oleviin sukuihin. Eli siellä on sitten puhakaisia, haikaraisia, hulkkosia, laukkasia, Pielaveden laukkaset, ei muuten, mutta ja sitten näitä, mitäs nyt siellä vielä olikaan, pitäisi suuntata kirjasta, mutta siellä oli vielä joitakin, mitähän siinä nyt olikaan. Joka tapauksessa siellä oli monia tämmöisiä oikein tyypillisiä juvalaissukuja, jotka kuuluu tähän samaan kuosmasista polveutuviin linjoihin, että kaikki yhdistyy siellä keskiajalla sitten keskenään. Mielenkiintoista. Onko yleisölle herännyt jotain kysymyksiä, mitä olisi kiva kuulla kirjan kirjoittajalta ja tutkijalta? Kysytään, niin sähän olet, Ari, tehnyt muillekin suvuille tämmöistä sukututkimusta, niin onko nyt kuitenkin tämmöiset suomalaiset suvut, niin jotenkin se tutkimuskuvio aika samanlainen tai se minkälainen se suvun rakenne siellä on, vai onko niin kuin vähän eri alueita tai heimoittain eroja? Tietysti mä oon tutkinut nimenomaan itäsuomalaisia sukuja lähinnä, että Savo, Karjala, Kainuu, Pohjoinen Keski-Suomi, jossa on käytännössä sama väestöpohja, niin niissä nyt ei hirveän isoja eroja ole, että minulla ei oikeastaan länsisuomalaisia sitten ollut näissä, että nämä on ollut näitä itäsuomalaisia, mihin on erikoistunut, niin ne on aika samantyylisiä toki on, mutta onhan siinä eroja esimerkiksi tuossa, että ei kaikissa niitä nimenvaihdoksia yhtä paljon ole, että tässä tapauksessa niitä oli vielä tavallistakin enemmän, mutta jos lähdetään oikein vanhasta suvusta liikkeelle, niin kaikissa niitä tulee vastaan, että se savolainen nimen muuttuminen on ollut semmoinen, mikä on ehkä se isoin juttu, minkä minä olen tuonut tässä viime vuosina tähän sukututkimuksen kentälle, että aikaisemmin uskottiin ehkä siihen pysyvämpään nimistöön, mutta ei se ihan niin ole. Ole hyvä. Sanoit pari vuotta sitten, 30-vuotisjuhlissa kerroit tästä tärkeästä tutkimuksesta, niin että Adam Tarkiainen tuli Haukivuorelle kotivävyksi, mutta oli vielä epäselvää, että mistä hän tuli. Onko se nyt selvinnyt? No siis asiakirjoista sitä ei löydy, kun se tapahtuu silloin isovihan aikana, kun asiakirjat puuttuu, mutta DNA perusteella minä päädyin siihen, että se olisi nimenomaan Vuorilahdesta sitten tullut.
Mutta Vuorilahdesta tuli joka tapauksessa Soiniemenhaara myös, ja niillä löytyi se keskinäinen lähempi yhteys. Ja siinä tavallaan nimistön perusteella se kävi sinne, mitä hänen pojilla on etunimiä ja mikä isäntä oli sitten hänen oletettu isänsä sillä Vuorilahdessa, niin kävi. Mutta siinä joutui tosiaan tekemään tämmöisen niin kuin todennäköisemmän ratkaisun, koska asiakirjat just puuttu siltä ajalta, eli se 1700-luvun alku, se iso vihan aika, mistä ei ole dokumentteja. Se Vuorilahteen päädyin sitten. Jos ei muita kysymyksiä yleisöstä, niin aina kiinnostaa kuulla vielä, että oliko täällä meidän suvussa vaikka kuninkaallisia tai muita tämmöisiä, tuliko esille? No kyllä minut valitettavasti pitää tuossa tuottaa pettymys, että ei nyt, mutta savolaisaatelia, sanotaanko näin, että tätä perinteistä, niin kuin sanotaan, nenpäätteistä savolaisaatelia, niin sitä, mutta kyllä ne kuninkaalliset ehkä vähän vähemmässä nyt oli tässä suvussa, niin kuin nyt yleensä muutenkin ehkä, että jos sukututkimusta lähdetään hakemaan sieltä niitä hienoja aatelisia kuninkaallisjuuria, niin kyllä se monesti joutuu pettymään, että niitä harvemmin löytää. Ja sitten niitä näkee tuolla vaikka sukututkimuksen Facebook-ryhmissä monesti niitä, ketkä on aloittelivia sukututkijoita, ja ne niin kuin ensimmäisenä tietysti toivoo sitä, että sieltä löytyisi. Ja sitten voidaan niin kuin pienestikin vihjeistä, jos DNA-tulos antaa jotain pientäkin mahdollisuutta siihen, että voisi olla, niin sitä tartutaan siihen, mutta kyllä sitä tutkimusta pitäisi tehdä niin kuin objektiivisesti, että ei olisi ennakko-odotuksia eikä ennakkotoiveita, että mikä se tulos on, vaan lähteä siitä liikkeelle, että katsotaan mitä sieltä tulee sitten tutkimus tuo. Hyvä. Kiitän Ari kovasti tässä kohtaa kiitos sinun panostasi. Ja voidaan varmaan tässä kohtaa myöskin jakaa muutama kiitos lisää. Ja haluan ensiksi antaa Arille tästä pienen kiitos. Palkinnossa saat meidän sukukirjan kirjoissa ja kansassa ja pienen muistokirjan. Kiitos. Ole hyvä. Lisäksi me halutaan vielä sitten jakaa tässä kohtaa 2 sukuseura suurtekijälle tässä kirjan prosessiyhteydessä, eli Juha Tarkiaiselle ja Esa Tarkiaiselle tämmöiset pienet kiitokset. Tulkaa rohkeasti hakemaan. Ole hyvä. Kiitos paljon panoksesta. Kiitos, kiitos. Kiitos. Kiitoksia kaikille muillekin kaikille sukulaisille ja sukukuuluille. Me voitaisiin varmaan tässä kohtaa sitten aloittaa kirjojen jakaminen ja signeerauksia saa niihin. Ja näin, on tukenut kirjaa. Joo. Otat sen tästä jakamisesta semmoisen vastuun näin. Joo, okay. Joo. Juha tässä toimii semmoisena, jakaa näitä kirjoja tästä eteenpäin. Hänellä on semmoinen lista, mistä hän voi sitten merkata, että kenelle on annettu ja voidaan aloittaa. Ja Arilta saa kirjan allekirjoituksen, jos haluaa muistoksi ottaa. Ja sitten meillä on myös kahvitarjoilu täällä. Täällä voi nyt ihan rauhassa viettää aikaa eikä kiire mihinkään. Ja saa haastatella myös Ariakin tässä ja kysellä vielä lisää. Niin Joo, olkaa hyvät. Eikä meillä ole tätä kirjaa, kun aloitettiin tehdä, niin vähän rahat oli hirmu vähissä. Kehiteltiin kaikennäköistä, että haetaan tukijoita